Eli mun hyvä muisto mun mummista on sellainen, kun ensimmäisen luokan jälkeen vietin ensimmäistä kesälomaa. Ja silloin kun vanhemmat oli töissä, niin mä matkustin julkisilla hänen luokseen niin kuin melkein joka päivä, mä muistan, me vietettiin päiviä yhdessä. Ja se on semmoinen yksi niin kuin pieni muistoa, niin kun mä olin poika, että miten kiva oli silloin hengata mummin kanssa. Mun isänäidistä, eli mummista, mulla on semmoinen muisto, kun käytiin aina siskon kanssa syömässä joka keskiviikko hänen luonaan, aina silloin kun oli Suomessa. Ja yleensä siellä oli perunamussia ja kanakastiketta, se oli semmoinen, mitä tuli paljon syötyä. Ja sitten kun oltiin mökillä, niin äiti, mummo, nukkui yhdessä huoneessa ja mun piti aina käydä sitten lämmittää mummon sänky valmiiksi. Eli mä makoilin siellä ehkä puoli tuntia ja sitten mummolla oli hyvä mennä sitten nukkumaan.